Robotiikassa. Ja toiminnan avuksihan on perustettu Robosota ry ja senkin puheenjohtajana toimii. Yritetty vähän tätä toimintaa sillä organisoida, ettei ihan kellarissa toimita. Mennään tänään lyhyesti läpi, mitä laista on kysymys ja tästä yhdistyksestä ja säännöt sillä nopeasti, niitä on netissä varmaan 40 sivua lisää sitten. Ja yleensä miten kamppailut menee ja sitten varsinkin keskitytään siihen, että miten tähän harrastukseen pääsee mukaan, mitä ne on jo syönyt nuo laitteet ja sitä kautta eteenpäin. Eli tosiaan mennään nuo säännöt sillä on aika pintapuolisesti. Nimestä huolimatta laitteet eivät ole robotteja yleensä, vaan ne on radio-ohjattavia laitteita. Ja kilpailu on ihan fyysistä, eli ne on ihan fyysisellä kontaktilla nämä kisat. Mutta tekniikat on tietenkin erilaisia, että miten haluaa. Vaikka yleisin tekniikka on, että yritetään päästä toisen alle. Mutta kaikenlaista on nähty kyllä. Ja painoluokkia meillä on taisteluroboteissa 150 grammaa, 450 grammaa ja 6 kiloa. Ja lisäksi meillä on 13,6 kilon sarja, joka lakkautettiin viime vuonna, koska siellä oli 2 osallistujaa ja ne oli aina ne samat. Ne kyllästy kisaamaan keskenäänsä. Se on sen verran haastava jo painoluokka tehdä laite, että ei riittänyt harrastajamäärät siihen. Mutta varsinkin 450 grammaisia laitteita on niinku pilvin pimein, että niitä oli tänäänkin niin puolet osallistujista 450 grammaisia. Se on ihan mukava pöydällä näpertää siinä näppäimisten vieressä. Että 13,6 kiloinen on jo vähän inhottavampi kanniskella ympäriinsä. Ja 150 grammaset ja 450 grammaset, ne on muuten aika lailla samanlaisella tekniikalla ja samanlaisella areenalla kisataan ja tällä. Mutta sitten 6 kilosilla on ihan omat areenat ja ihan säännöissä paljon rajoituksia enemmän kuin ei ole niitä suojaseiniä siellä isossa areenassa. Se muuttaa sen 6-kilosen sarjan luonnetta aika paljon erilaiseksi noista muista. Tämän lisäksi meillä on viivan seurantaa, joka on oikeasti autonominen laite. Meillä on yksikin laite mukana täällä. Idea on seurata viivaa ja saada mahdollisimman nopea kierrosaika. Siinä pääsee vähän koodaamaan, jos enemmän. Tuossa tuli jo sanottu, meillä on 2 areenaa. Pienempi on suojattu. Siinä on 4 millinen polykarbonaatti ympärillä. Siihen saa lyödä kirveellä eikä se mene sitä läpi. Tässä menee ehkä vähän, mutta ei mene koko kirves läpi. Ei halkee. Kisoja järjestetään noin 5 vuodessa. Tämän Assemblyn lisäksi on Model Expo. Ne on aina käytännössä ollut koko tämä vuosi 1000 nämä 2. Mutta sitten muut on vähän muutellut, että meillä on pari kertaa vuodessa niin kuin omalla porukalla pidetään kisaa ilman yleisöä ja sitten on syksyllä ollut Insomnia, tietokonetapahtumaa ja kaikenlaista malliexpoa ja vähän vaihdellut, mihin me ollaan menty. Sitten kisoista jaetaan SM-pisteitä ja nimenomaan tiimille, ei laitteelle. Ja voittaja saa sitten semmoisen hienon pokaali, että kisoissa me jaetaan mitalleja. Ja jollain niitä mitalleja alkaa olla, jos sillä niin kuin, ei voi kaulaa kaikkia pistää, mutta se on 10 vuotta raavaa kisoissa ja joka kerta tulee muutaman mitallin kanssa pois, niin niitä alkaa kertyä. Mutta mukavaa touhua. 96, en itse ollut silloin mukana. Taisin 2002 Assyillä tähän jotenkin liittäytyä mukaan. Ja 2004 perustettiin yhdistys.
ihan sen takia, koska haluttiin kerätä osallistumismaksuja. Ja sitten siihen tarvittiin niin kuin yhdistys, että jolla saadaan tili tälle toiminnalle. Jäsenmaksu on joku huima 2 € kuussa muistaakseni. Ja se ei ole mikään vaatimus, että liittyy jäseneksi tuohon osallistumiseen, että saa tulla osallistua ihan muutenkin. Mutta jos haluaa vaikuttaa siihen, että missä kisataan ja minkälaisella areenalla ja millä säännöillä, niin sitten kannattaa liittyä jäseneksi. Ulkomailla robottisodan säännöt on yleensä niin kuin kerrasta poikki, laite on ulkona tai rikki, niin se on pois. Tai sitten siinä on joku keino saa päästä takaisin, esimerkiksi sellainen kokoiluerä, että kaikki häviää, ne niin kuin meleinä keskenänsä ja yksi pääsee takaisin jatkoon. Suomessa on lähdetty siihen, että se on 3 pistettä, eli 3 ulosjoutumista tai hajoamista, niin vasta sitten on häviö. Ja pudotustaulukossakin se vielä menee sillä, että aina se ei edes tarkoita, että sun kisat loppuu siihen. Vaan siihen, että sulla tulee tosi kova vastustaja. Mut siis, ja tämä aiheuttaa sen taas, että me joudutaan korjaamaan noita laitteita kesken kisan, joka ei ole välttämättä ihan yleisölle kaikkein herkullisinta touhua, mutta mä tiedän, ei ole ihan hirveästi kukaan valittanut, mutta aikamoista säätöä se on, varsinkin pienissä sarjoissa. Pisteen saa tosiaan, kun saa ulos areenalta tai liikuntakyvyttömäksi, ja liikuntakyvyttömäksi luokitellaan kaikki ne tapaukset, missä se ei pysty aktiivisesti liikkuu. Myös se, että se on ihan pieninä säleinä siinä kentässä. Siitä saa vain 1 pisteen. Sitten sillä on 30 sekuntia aikaa pistää se laite kasaan, jos se onnistuu siinä suunnilleen, ja sitten se voi jatkaa, mutta kyllä ne yleensä luovuttaa sitten siinä vaiheessa, kun se laite on ihan säleinä siinä. Ja 3 minuuttia on se maksimiaika, minkä aikana yritetään sitä 3 pistettä saada kasaa. Ja tasapisteissä, jos aika loppuu, niin se nyt vähän riippuu sitten, jos on 2 tönjälaitetta ja se on 0-0, 3 minuuttia tulee, niin ei voida sanoa, että välttämättä saa edes 10 minuutissa yhtään pistettä aikaisemmin. Niin se todennäköisesti menee tuomaripäätöksellä sitten. Mutta esimerkiksi finaaleissa niin sitten lyödään vähän muutama minuutti lisää peliaikaa ja yhdestä poikki. Mutta siinä on se, että kun laitteet tehdään ihan viimeisen päälle noihin sarjoihin, niin se akku kestää sen 3 minuuttia. Se on mitoitettu sillä. Ei voida niinku lähteä, että kisakkaan niin kauan, kunnes saatte pisteet, niin sitten katsotaan kummalta loppuu aika akku. Ei sekään hirveän hyvä tapa ratkaista sitä. Oliko sulla? Niin, sitten toisin kuin ulkomailla, niin Suomessa saa luovuttaa ihan, että ei tarvitse laitetta antaa olla, että se menee palasiksi asti, että sen voi luovuttaa, jolloin vastustaja saa joko 1 pisteen tai sitten voi luovuttaa koko erän, jolloin se saa automaattisesti 3 pistettä. Niin, siis tosiaan, jos niinku kaveri osuu suhun ja sulla lentää kansi auki ja kaikki elektroniikka näkyy, niin sä voit huutaa, että seis, että kaveri antaa vastustajalle pisteen ja sä saat sitten sen korjaushetken, että saat laittaa sen takas kasaan, koska kohta nimittäin tulee kallista lasku. Että sit sä voit antaa sen 1 pisteen ja saat sillä sen poikki sen peli. Ja koska kisataan myös sisällä, vaikka Assyillähän nyt voisikin kisata polttomoottoreilla, niin ei, koska suurin osa kisoista on sisätiloissa. Samasta syystä liekiheittimet ja ampuma-aseet on kielletty jo pelkästään sen takia, että kun tämä on fyysisen kontaktin laji, niin se on vähän niin kuin mitäs painia aseen kädessä, että ei siinä ole mitään järkeä. Ja tosiaan kun tasaisella alustalla kisataan, niin toi maavara on aika kova sana, että kun pääsee toisen alle, niin se on niinku se juttu aika pitkälle. Sitten on näitä kaikenlaisia pyöriviä aseita, varsinkin noissa pienissä sarjoissa, koska niihin saadaan aika mielenkiintoisia määriä energiaa sidottua tuollaiseen pyörivään terään. Ja 6-kilosissa taas noita pyöriviä teriä ei sallita, koska ei ole niitä suojaseiniä, että yleisö on aika kovilla. Meillä joskus Assyillä oli
pyöriviä sirkkelinteriä, niin niistä otettiin kaikki kovametallipalat pois, ettei niillä ole mitään leikkaamisominaisuuksia tai mitään pirstaloitumisosia. Ja sitten rajoitettiin nopeuksia, että ei pyöri liian lujaa, mutta se meni niin säädöksi, että nyt ne on kielletty ihan kokonaan, että kippi 6-kilosissa on yleensä se aktiivinen ase, niin se paljon muuta enää näy. Sitten ajomoottorit 6-kilosissa hyvin monessa, onko kaikissa näissä porakoneista? Suunnilleen, no porakoneen moottorit, niissä on hyvä alennusvaihde valmiiksi porakoneessa, akkuporakoneessa ja siitä saa ihan hyvää, ei maksa paljon ja kun hajoaa, niin saa heitettyä uuden sisään. Sitten kuvan laitteessa näyttää olevan kyllä vähän kalliimpaa, että siellä on Vanebotsin noita ulkomailta tilattuja vaihdelaatikoita ja kaikkea muuta kivaa, mutta sama moottori kuin akkuporassa. Niin, periaatteessa sama moottori kuin akkuporassa, mutta vaihdelaatikko on pikkusen järeempi. Mutta ihan 2 ruuvinvääntimestä voi tehdä laitteen, sillä voi jopa voittaa, kun tekee kiilaa. Renkaat on yleensä renkaat on siitä tärkeät, että nämä laitteet painaa saman verran, sen 6 kiloa esimerkiksi nämä, ja sitten, no, mitä nyt painosarja nyt on, niin renkaan materiaalihan on se ainoa, mikä ratkaisee sen, että kella on paras pito, koska se ei voi painolla lisätä sitä pitoa. Et sitten niitä nyt saa, kovat renkaat on yleensä aika huonoja, sitten taas kun mennään taas liian pehmeäksi, niin on niin 1 kisa ja se oli siinä ne renkaat. Semmoisiakin on nähty, kyllä pito oli ihan hyvä kun kääntö, mutta renkaita saa aika lailla erilaisia. Sitten radiolaitteet, melkein kaikki on siirtynyt 2,4 GHz radioihin, koska niissä ei sitä kidehärdelliä. Plus voit olla aika varma, että kukaan muu ei ohjaa sitä sun laitetta, mikä on turvallisuustekijänsä aika kova. Periaatteessa sallitaan kaikki nämä 27-40 MHz radiolaitteet, mutta parasta olla hyvät tappokytkimet sitten, että sen saa sen laitteen pois virroista, kun se lähtee jonnekin menee. Ja materiaalit se on aika mielenkiintoista, koska alumiinia käytetään paljon, hiilikuitua onkin verran, mutta on tullut robotteja, jotka on tehty Ikean leikkuulaudoistakin. Ja siis niinku, se on halvinta polyeteeni, vai mitä se oli, Ikeasta leikkuulaudat. Että mielikuvitus saa käyttää, että ei siinä mitään. Puisia laitteitakin on ollut monta kertaa voittanut ihan vaneerista. Kyllä se vähän solmuun menee, kun sitä hakataan, mutta mitä sitten, se on halpaa ja se on helppo korjata ja siinä menee lisää vaan ruuveja. Joo, ja toi polyeteeni itse asiassa on hyvin pitkälti vastaavaa. Kiinnitetään ihan puuruuveilla ja niin edelleen. Toi on toi reunimainen laite missä lukee GM isolla, niin se on runkoon täysin polyeteeni ja siinä on vaan alumiinia pistetty päälle panssariksi, mutta polyeteeni on halpaa ja helppoa työstää. Se maksaa muutamia senttejä jossain ja niin kuin verrattuna johonkin kalliimpiin materiaaleihin, alumiiniin ja näin edelleen, että pystyy työstämään ihan puun työstövälineillä ja niin edelleen. Joo, ja se polykarbonaatti, mitä me käytetään turvaseininä ja muutenkin läpinäkyvää, ja itse asiassa tässä mun laitteessa panssarinakin, niin sitä voi vetää niin kuin rautasahalla ja porakoneella ja käsitellä vähän niin kuin samalla kuin työkalulla kuin rautaa. Se on ihan näppärää, mutta se on vähän kallista. Sen takia, eikä tarvitse läpinäkyvää, niin sitten mennään tuohon. Akut lähes kaikki käyttää litiumpolymeerejä, koska ne on ainoa akkutyyppi, mikä saa 3 minuutissa tyhjäksi. Sillä ei rikota speksejä hirveästi. Olen nähnyt kyllä sellaisiakin laitteita, missä se on kertakäyttöinen se akku, koska ne ylitetään ne speksit aika rankasti. Mutta se on ihan miten haluaa tehdä. Niin se jäi kertomatta, että vaikka siellä on 12 voltin akkuporakone, niin kyllä siellä 24 volttia niihin laitetaan. Että sieltä saa 4-kertaisen tehot ulos. Käyttötunnit romahtaa, mutta mitä sitten? Jos se 3 minuuttia kestää se moottori, niin se on hyvä. Ei sen tarvitse 10 vuotta kestää. Vähän semmoinen savuhaju tulee välillä, kun niitä käytetään.
Joo. Sitten ehdottomasti yleisin on tämä tankkiohjaus, eli meillä on molemmilla puolilla on renkaat, joita ei voi kääntää, mutta niiden suuntaa voi vaihtaa. Kääntyviä, toinen vaihtoehto olisi tasauspyörästö ja kääntyvät renkaat. Ei ole näkynyt sen jälkeen, kun RC-autolla ei enää pärjännyt tässä lajissa. Ei ole kukaan viittynyt enää. Mutta periaatteessa mullakin yksi sellainen RC-auton päällä tehty laite kotona odottamassa sitä, että mä joskus tuon sen tänne moukaroitavaksi kunnolla. Ja kyllähän siinä tulee huomattava hyöty tuosta tankkiohjauksesta, koska se pystyy periaatteessa kääntyyn paikallaan ympäri. Verrattuna jos siinä olisi tasauspyörästöt ja edessä kääntyvät pyörät, niin sillähän on kääntösäde suuri ja se ei tässä lajissa hirveästi hyödytä, että se on suuri. Pieni kääntösäde voittaa yleensä. Niin, areena on kohtalaisen pieni aina. Joo. Ja säännöissä lukeeko siellä vielä kävely ja tämmöinen leijuminen, eli puhaltimella on sallittu, ja varsinkin kävelystä saa vielä painoetua, jos onnistuu tekemään toimivan kävelevän systeemin, mutta niitä on näkynyt 2 kertaa kävelevä laite ja ne ei voittanut pistettä. Siinä on vähän haastetta. Muistaakseni ei saanut pistettä. Näitä mentiinkin, näitä runkon materiaaleja, alumiini, erilaiset muovit. Terästä ei enää kyllä hirveästi käytä, koska alumiinia saa alumiinia on melkein helpompi käsitellä. Siis peltiä voit taivutella ihan tuosta noin vaan. Teräksessä on, ja sitten alumiini on sitkeetä, eli se ottaa osumia vastaan vähän järkevämmin. Kyllä se naarmuuntuu helposti sitten, mutta ei ainakaan halkea niin helposti. Titaania käytetään pienissä roboteissa, sillä saa hienot kipinät. Siitä lähtee tämmöinen hieno valkoinen kipinä. Se saa näyttävyyttä. Hiilikuitua käytetään, mutta hiilikuidussakin on se ongelma, että se ei niin kuin jousta yhtään, että se halkee heti, kun se ylittyy se. Mutta eli monesti näkee sellaisia laitteita, mikä on tehty hiilikuiturunkoja ja sitten laitettu alumiinipanssarit. Se on ihan toimiva. Se alumiini ottaa sen iskun ja se hiilikuitu yrittää pysyä kasassa siellä sisällä. Ja sitten luonnollisesti kasaan pistetään millä sattuukin. Jeesus teipillä. Joo. Siinä on 2,4 GHz spektrumin radio, mikä on erittäin yleinen. Ja sitten tuommoinen aika geneerinen nopeuden säädi. Niitä saa tilattua ulkomailta. Suomessa ei ole oikeastaan yhtään paikkaa, mistä saisi niin kuin oikeasti taistelurobotin osia. Toki tuonne esimerkiksi tuon vastaanottimien varmaan saa tuosta lennokkikaupasta ostettua, mutta ei noita ajomoottorin nopeuden säätimiä ei oikein löydy mistään. Että jotkut on tehnyt itsekin, mutta se on ihan kuinka paljon haluaa nähdä vaivaa siihen, että se kumminkin tuhotaan sitten minuutissa siellä. Ei periaatteessa sen tankkirobotin, työntelyrobotin tekeminen ei ole mitään hirveän vaikeaa, mutta kyllä siihen yllättävän paljon aikaa saa menee. Se voi sanoa. Ja sitten yleisin, jos joku haluaa tulla kisaamaan, yleisin moka on tehdä se hemmetin monimutkainen laite, missä on joku uusi hieno ase, mitä kukaan muu ei ole aikaisemmin tehnyt. Se ei yleensä toimi, koska se olisi muuten tehty jo. Plus sitten se, että se sun laite ei todennäköisesti valmistu ajoissa. Sitten sä et pääse sinne kisoihin. Niin se ei ole hyvä. Mä suosittelen, että jos joku haluaa tähän lähteä, niin tekee ensimmäisenä työntelylaitteen, vaikka 2-renkaisen työntelylaitteen, ettei tee edes 4-vetoa, niin ei tule painon kanssa ongelmia. Ja sitten tekee vain kiilaa ja tulee kisaa ja katsoo miten käy. Seuraavien kisoihin voi tehdä hienomman laitteen, koska jos et saa sitä valmiiksi, sä voit aina kisata sitä edellisellä. Mutta pääst siihen harrastukseen sisään, kun on joku laite millä kisata. Akkuja tietenkin saa RC-liikkeistä ja samoin noin pienien taistelurobottien noi moottorit on hyvin usein noita harjattomia moottoreita. Mutta sitten kun mennään vähän isompaan, niin ei ole enää löydykään. Että ulkomailta
USAsta on tullut tilattua semmoisia järkyttävän kokoisia paketteja, joka on tuotu semmoisilla pumppukärryillä kotiin ovelle. Sitten me päin show nyt oikeastaan me oli siinä. Niin, on kysymyksiä. Tässä laitteessa missä on painelmakippi, täällä on kompressori itsessään, se tekee painelmat. Se on jo pikkusen monimutkainen viritys alkaa tekee ensimmäiseksi laitteeksi. Ja tässäkin on Sorsassa, mikä nyt voittikin, niin se on 4 ajomoottoria ja akut, niin se alkaa olla jo painon kanssa aika tiukilla, että siinä ei paljon aktiivista asetta kukaan varmaan miettinytkään. Mutta tämä esimerkiksi on ihan semmoinen, minkä kuka tahansa mun mielestä voi tehdä ensimmäiseksi laitteeksi. Sillä tultiin käsittääkseni toiseksi. Itse asiassa kolmanneksi. Kolmanneksi, no. Tossahan ei ole siis tossa, toihan on täysin, toi on niin yksinkertainen laite kuin vaan voi olla, että siinä on kiila ja 2 akkuporakonetta ja nopeudensäätimet ja niin edelleen. Että siinä on ainut ero, mikä siinä on, että siinä on tosiaan itse tehdyt nopeudensäätimet, että ne on vähän erilaiset, mutta muuten se on hyvin basic laite. Mutta siinä tässä on pakko sanoa yksi asia, mikä on kans kannattaa muistaa, kun rupeaa laitetta tekemään, että liian pientä maavaraa ei kannata silti tehdä. Että itsellä kävi ton kanssa niin, että edellinen versio siinä oli liian pieni vaan maavara ja se sitten kävi areenaan jokaiseen pienimpään kohumaan kiinni ja se ei ole ikinä positiivista. Joo, siis areenahan on tasainen lainausmerkeissä, eli se on nyt niin tasainen kuin se vesivaneeri nyt pystyy olemaan, että se laite kannattaa tehdä semmoiseksi, että sillä pääsee kulkeen siellä. Tämä esimerkiksi on tähän on niinku nojaa maata vasten, niin tämä alkaa olla jo aika rajoilla, sillä tämä välillä niinku kyntää sitä vesivaneeria palasiksi, mutta siinä nyt on vääntöä niin paljon, että se kyllä menee silti eteenpäin. Semmoisia laitteitakin on nähnyt tosiaan, missä maavara on niin pieni, että ei se liiku mihinkään, että se pääsee eteenpäin. Toimii hyvin jollain marmorilattialla, mutta se ei oikein toimisti tuo oikeissa olosuhteissa. Ei hirveästi nouse käsiä, että olisi jotain kysyttävää. No niin, jos lähtee harrastamaan ihan alusta tätä lajia, niin mitä tuommoisen simppelin laitteen tekeminen maksaa? Noin niin kuin about. Hyvä kysymys. No, mitähän on akkuporakone, 20 kappale ja hätätilanteessa voisi käyttää jopa niitä akkuja, mikä tulee mukana, jos niin kuin ihan halvinta aletaan tekemään. Niin siis karkeasti laskien toi mun laite, joka on tuolla toi vihreä, niin karkeasti laskien se maksaa, ei se varmaan 100 pintaa. Akkuporakoneet itse sain 10 ja kyllä niitä yleensä jostain halpahalleissa, Robin Hoodeissa, kaikissa näissä löytyy yleensä kohtuu halvalla akkuporakoneita, mitkä on siis täysin Kiinassa valmistettuja tusina tuotteita akkuporakoneiksi, mutta tohon käyttöön aivan täydellisiä. Ja radiolaitteet ei kuulunut varmaan siihen 100 €. Mutta radiolaitteita nyt varsinkin lähetin, niin ei tietenkään kulu miksikään, että se vastaanotin voi olla joskus aika hilkulla, että sillä voi käydä tukalasti, mutta periaatteessa jos on esimerkiksi RC-auto, radiolaitteet, siis ei ihan nyt mitään halvimpia nikkoja, mutta siis sillä missä on vastaanoti erikseen, niin sen voi käyttää siihen hyvin siihen ekaan laitteeseen. Ja sitten hulluimmat viritykset muistaakseni on niitä, että laitetaan vastaanottimeen 2 servoa, joka painelee kytkimiä, joka ohjaa näitä moottoreita. Sulla ei mitään nopeuden säätöä, mutta sillä pääsee eteenpäin. Mutta se taitaa nykyisten sääntöjen mukaan olla kielletty laite. Niin taitaa olla, koska se jatkaa matkaansa, jos radio lopettaa toimintansa, mutta kyllä me niitä ollaan heitetty lakanoita päälle, että ne pysähtyisi. Kaikenlaista. Ei kyllä enää tule kysymyksiä, niin lisätietoa saa
Robosota.fi-sivustolta, jossa on myös foorumi, mihin voi tulla kertoa mitä mieltä on. Ja sitten Irkissä Robosota-kanava, sieltä meidät löytää. Ja kannattaa tulla kisaamaan. Se ei se eka laite hirveästi vaadi, mutta kyllä siihen tosiaan aikaa menee ja se saa sen verran rahaa. Sitten voi alkaa kehittää jotain monimutkaisempaa. Ja tässä on 6 kilosta paljon näissä pienemmissä sarjoissa. 150 grammanen alkaa olla jo semmoinen, että niin kuin tässäkin, että hiilikuitua, pieniä ruuveja. Ne alkaa nämä osat maksaa sitten enemmän, että 450 grammanen on vähän helpompi. Siinä ei tarvitse enää ihan kaikkein keveintä osaa käyttää. Esimerkiksi työntelylaitteen tekeminen 450 grammaa ei ole mikään ongelma. Ensimmäisenäkään laitteena, jos haluaa sille lähteä. Mutta 150 grammaa voi yllättää kummasti, kun sä lyöt sen 50 grammaa akkuja. Ja sitten aletaan miettiä, että mulla on tää 100 grammaa tässä. Mun karkkipussi painaa enemmän. Mitäs tähän nyt laitetaan? Et siinä joutuu jo vähän tilailemaan ulkomailta moottoreita ja melkein niinku väkisin, että ei se ihan ei niinku lähde tosta RC-kaupan osilla liikenteeseen. Semmosta. Jos ei niitä kysymyksiä ole, niin eiköhän me lopeteta sitten tähän. Kiitos.